Meri hädässä ja päättäväinen, tervetuloa raftiin, heräät. Suolavesi kirvelee silmiäsi, aurinko porottaa, olet yksin, melkein. Pieni lautta narisee allasi. Tämä on raft, meri on nyt maailmasi. Ei maata, ei turvaa, vain sinä, koukku ja loputon sininen. Pelottaako? Hyvä, pelko pitää sinut hengissä. Tämä ei ole risteilyalus, tämä on selviytymistä. Meri yrittää nielaista sinut kokonaisena, mutta olen nähnyt kovempiakin. Pääsit näin pitkälle, sinussa on sitä jotakin. Tämä ei ole loppu, tämä on vasta alku. Muista, joka aamu on uusi mahdollisuus todistaa, että olet merta kovempi. Tehtäväsi selviytyä ja löytää paratiisi. Ensinnäkin älä kuole. Meri on täynnä herkullisia herkkuja haille. Hait pitävät sinusta, älä ole välipala, pysy lautalla. Toiseksi sinun täytyy juoda, kerää sadevettä, löydä kookospähkinöitä, jano tappaa nopeammin kuin nälkä, luota minuun. Mutta